Se on ihan familia. Joo, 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 se on hyvä. Joo. Se on hyvä. Mitä vahvemmekin se ystävä? Aa, Mississippi. Muutti. Onko toi nyt sitten tyynin kansi? Mitä? Ei ole taas. Joka paikkaan me pantiin kyllä, joo. Se on tuttu. Onko siinä vaan joo. Tätä kesää? Ei ole. Finna Bilden me Tjölkovuori. Tämä on viime syksyn, mutta tämä on jo varmaan vuoden. Tai siis vuoden ollut. Niin, tämä ei ole se uusi. Ei, koska Pyryn viime kesän. Jokien äitistä. Joka Pasarikin vaikka siinä eteenpäin. Tämä on niin kuin tässä menee niin kuin vuoden kierto. Ja Eska Ökeberg, Finna, Mark Twain and everything.